Hei vaan kaikille, Johannin Damski tuolta kansliapäällikkö ympäristöministeriöstä ja kiitoksia kutsusta tänne tuota tilaisuuteen. Tämä on ihan mun yksi suosikki teemojani ollut aina ja aikaisemmassa ehkä historiassa, niin juuri tuollainen Leifin tyyppisiä esityksiäkin on joskus päässyt pitämään. ja Voisiko sanoa, että tämä avoin tieto, avoin tutkimus, avoin data miksei avoin lähdekoodikin, niin ne on kaikki sellaisia isoja asioita, jotka, jotka tota, niin on hyvin pitkälti niin kuin meidän kaikkien taustalla. Mä uskon ainakin omalta osaltani väittää, että emme olisi tässä ilman avointa tutkimusta. Ja kun on tehnyt niin kuin ilmastomallituksesta sitä aikanaista sitä tutkijatyötä, niin siellä se oli ihan keskeinen asia, että yhtäältä sitä dataa ja toisaalta sitä lähdekoodia oli saatavissa, se oli jaettavissa ja se oli kansainvälisesti niin kuin käytettävissä. Että tämä on ihan, uskallan väittää, että täällä on moni muu voi jonkinlaisen samanlaisen todistuksen tässä tota, niin, antaa myöskin. Mutta joo, nyt mä edustan hallintoa sitten ja hallinnon tietysti osalta niin ympäristöministeriö on, on se mun viitekehys ja tavallaan aika pitkälti tämä mun puheeni liittyy tietysti sit siihen, mitä nimenomaan ympäristöministeriö tekee. Mutta toisaalta, niin kuin ehkä tiedätte, niin ympäristöministeriö toimii sellaisen ilmiöpohjan päällä, jossa hyvin vahvasti tutkimuksella, varsinkin luonnontieteellisellä tutkimuksella, mutta entistä enemmän muillakin tutkimuksen osa-alueilla, niin on hyvin merkittävä rooli. Ja oikeastaan kaikki, mitä me tehdään, niin sen on jollain tavalla perustuttava tutkittuun tietoon. Ja sen tutkitun tiedon saatavuus on tässä tapauksessa ihan keskeistä. Ja kuitenkin samalla, kun me sitten toimitaan Suomen hyväksi, niin meidän on huomattava se, että se tutkittu tieto, jota me käytetään, niin sen on oltava maailman luokkaa. Sen pitää olla sitä parasta mahdollista. Se on niin kuin ihan keskeinen edellytys tälle kaikille. Mutta silloin kun me puhutaan tästä kestävyydestä, niin sitten tähän liittyy tietysti hyvin monia näkökulmia, jotka tuossa Leifin esityksessäkin tuli jo aika hyvin esille ja joita ehkä tässä korostan sit vielä erikseen. Kun me puhutaan kestävyysmurroksista, erilaisista tuota, niin asioista, jotka liittyy näihin isoihin ilmiöihin, ilmastonmuutokseen, luontokatoon niin kuin tyypillisesti esimerkiksi, niin silloin ne on asioita, joissa se tutkittu tieto siellä ja se tiedon saatavuus on keskeisessä roolissa, myös siitä näkökulmasta, että kuinka me pystytään niitä murroksia johtamaan. Ja tähän, niin kuin tiedätte, niin kestävyyspaneelikin on kiinnittänyt huomiota. Meidän on siis pystyttävä niin valtionhallinnonkin näkökulmasta johtamaan niitä murroksia. Ja, ja se tutkittu tieto ja se data sillä taustalla, se, että se on sitä vertaisarvioitua maailman parasta, niin se on niin kuin ihan ehdoton edellytys sille johtamisen onnistumiselle. Ja sitä kautta luo tavallaan aika kriittisenkin linkin sen suhteen, että miten hallinto voi päätöksiä tehdä suhteessa sitten siihen, mikä tiedetään todeksi ja sitten sitä sovitetaan näihin erilaisiin arvokehyksiin, joissa tietysti sitten varsinkin poliittinen rajapinta toimii hyvin vahvasti. No, tämä iso asia, joka on nyt viime aikoinaan on tapahtunut, niin liittyy sitten erityisesti tähän vihreään siirtymään ja varsinkin sen vihreän siirtymän kiihdyttämiseen. Ja se tulee tavallaan niin kuin aika vahvasti mukaan näiden kestävyysmurrosten rinnalle. Tietysti kolmantena voisi mainita vaikka Suomen perustuslaki 20, jossa tarjotaan tietysti vastuu tästä ympäristöstä meille kaikille. Sitä kautta se itsessään on jo täällä niin kuin kestävyydellinen niin kuin, ehkä, ehkä niin kuin statementti, mutta myöskin liittyy tähän niin kuin avoimuuteen, siihen tiedon jakamiseen, kun me kansalaisinakin siitä joudumme vastuuta ihan perustuslain mukaisestikin kantamaan. Mutta toisaalta se, että miten me sitä vihreätä siirtymää kiihdytämme, niin siellä, jos missä se tutkittu tieto nousee ihan keskeiseen rooliin. Ja, ja tavallaan se tietysti tuottaa vaikka meille, meidän hallinnon alalle, niin vahvan tällaisen insentiivin tehdä niitä asioita tietoon pohjaten, mutta se luo myös sitä tuskaa sitten, kun me toimitaan siellä, tässä tapauksessa hallinnossa varsinkin niin kuin, politiikkojen tavallaan valmistelevana toimijoina virkakunta, niin se tuo sitä tuskaa. Ja täällä tietysti on ilmastopaneelin puheenjohtajakin paikalla, joka varmasti tunnistaa hyvin myöskin tämän näkökulman, joka tähän liittyy. Mutta se vaatii meiltä monenlaisia kyvykkyyksiä tässä tilanteessa ja se tavallaan haastaa ehkä tätä avointa tietoakin ja avointa Tieteen tekemistä ihan eri tavalla, kun me puhutaan nyt tässä tapauksessa jostakin, missä meidän pitää ensisijaisesti tietysti päästä eroon fossiilisista polttoaineista, tutkitun tiedon avoimen tieteen menetelmiin hyödyntäen tätä osaamista, joka meille on vuosikymmentenkin jo aikana kertynyt. Ja toisaalta sitten laittaa se nopeasti niin kuin toimeen se että millä tavalla me voimmekaan niin kuin omavaraisuutta vaikka tässä tapauksessa kasvattaa tai vähentää riippuvuutta Venäjän fossiilisista polttoaineista. No nämä on juuri niitä isoja ilmiöitä ja, ja tällaisia ilmiöpohjaisia kokonaisuuksia, jonka kanssa hallinto tällä hetkellä paljon tekee töitä. Mutta se, että jos me halutaan onnistua siinä asiassa, niin silloin meidän on tietysti pystyttävä huolehtimaan monista eri asioista rahoituksesta. Tässä tietysti varsinkin EU-puolella me ollaan yhdessä ja se on tällainen niin kuin iso haaste koko unionille tässä mielessä, mutta toisaalta myöskin vahvuus, koska Euroopassa tätä tutkittua tietoa on mielestäni hyvin hyödynnetty vuosien varrella ja ollaan siinä tavalla johtava toimija valmiiksi. Mutta sen täytyy myös olla oikeudenmukaista, niin kuin tuolla todettiinkin jo, ja sen täytyy noudattaa näitä kestävyyden erilaisia perusteita. Yksi tällainen iso kysymys tässä on tietysti se, että kun me tehdään tätä tutkittua tietoa, avointa tietoa jaetaan, niin meidän on määritettävä se, että kenelle sitä tehdään. Kun mä puhun tässä nyt hallinnon edustajana, niin mä tietysti silloin ajattelen, että mä olen sen tutkitun tiedon asiakas joka käyttää sitä tutkittua tietoa muodostaakseen perusteita poliittiselle päätöksenteolle. Yhtä lailla se päätöksentekijä voi olla vaikka yksityisen sektorin investori tai joku elinkeinoelämän toimija, joka tekee pitkäaikaista investointia ja joutuu ottamaan huomioon vaikka ilmastonmuutoksen erilaiset vaikutukset siinä omassa työssänsä. Mut sitten mä haluaisin kuitenkin tunnistaa tässä vielä pari muutakin sellaista käyttöryhmää tälle tutkitulle tiedolle ja avoimelle tiedolle. ja Yksi niistä on ilman muuta aika vahvasti niin kuin täällä teidän edustamana, siis toiset tieteen tekijät. Ja se on tietysti hyvin tärkeää, että tänä päivänä kun kun vaikka tämä vihreä siirtymä ja, ja tällainen niin kuin ekologisen kestävyyden viitekehys on ensin marssinut tuonne niin kuin, ö, talouden pöytiin hyvin vahvasti, niin nyt siitä on tullut jo osa tämän omavaraisuuden ja vihreän siirtymän kiihdyttämisen merkityksen kautta osa tätä turvallisuus- ja tällaista ulkopoliittistakin viitekehystä. Niin se on sellainen niin kuin asia, jossa niitä uusia tieteentekijää, mahdollisuuksia on aika paljon ja ehkä haluan tässä tavallaan hahmottaa myös sitä, että, että ei varmaankaan ole niin kuin huonosta, että mitä useampi tällainen tieteentekijän niin kuin toimiala, voisiko sanoa näin, niin tulee osalliseksi siitä kunkin omasta tuota niin tiedosta ja datasta, jota sitten avoimin menettelytavoin jakaa. Sitten kolmantena ehkä sellaisena käyttäjäryhmänä erilaiset palvelut. Tässäkin tapauksessa me tietysti Usein tutkittua tietoa käytetään tuolla insinööritieteessä ja, ja, ja niin edelleen hyvin vahvasti, mutta myös erilaiset palvelut, jotka saattaa käyttää sitä tietoa joskus jopa Ehkä väärinkin, niin kuin varsinkin sen tutkijan, joka sen tiedon on tuottanut näkökulmasta, ehkä unohtaa joitakin tota niin, korrelaation ja kausaalisuuden välisiä niin kuin vivahdeeroja. Mutta siitä huolimatta tällaisiakin palveluja syntyy aika paljon, ja niin ne saattaa joskus olla hyvin menestyksellisiäkin. Ja sitä kautta sitten syöttävät sinne taaksepäin sinne tota niin, Ää, niin kuin sinne tiedon lähteelle sitä tota, niin, ää, tarvetta. Ja, ja tietysti sitten kun meillä on sitä tietoa käytettävissä, niin se mahdollistaa, niin kuin tuossa ehkä Leifkin tavallaan vähän viittasi siihen, hyvin monenlaisen muunkin käytön ja myöskin ehkä monenlaisen muun Tiedon tuottamisen mahdollisuuden, esimerkiksi joukkoistamisen keinoin. Kun se liitetään tällaiseen niin kuin, esimerkiksi sellaiseen tietoon, mitä syke tuottaa, joka on niin kuin, tavallaan aina sitä standardia, sitä referenssitietoa, niin siihen kun liitetään joukkoistamalla tietoa, niin voidaan luoda ihan kokonaan uudenlaisia tapoja, myös palvella sitten tätä päätöksentekoa ja jopa hallintoa. Ja tämä on tietysti tässä hyvin tärkeä näkökulma, samalla saada ikään kuin kansalaisetkin siihen mukaan siihen tiedon hyödyntämiseen ja sitä kautta sitten helpottaa sitä, sitä esimerkiksi näiden murrosten läpikulkemista. Sitten yksi näkökulma, joka tulee tässä ehkä hallinnon näkökulmastakin hyvin vahvasti esille, on tämä varsinkin nyt ympäristöministeriön virkahenkilönä puhuessa niin tämä ylisukupolvisuus, joka liittyy näihin kaikkiin asioihin, mitä nyt ennen kaikkea tässä mainitsin, eli tämä tällainen ilmastonmuutoksen ja, ja tuota niin, vaikka luontokadon viitekehys. Se ylisukupolvisuus on siellä niin kuin hyvin vahva tavallaan tavoite, koska me ei vielä tiedetä kaikkea. Me tiedetään varmuudella se, että tulevat sukupolvet on varmasti vielä niin kuin parempia tulkitsemaan sitä dataa. Se on meidän perintö tavallaan antaa se avoimena se tieto eteenpäin myös niille tuleville sukupolville niin, että he pystyvät sitten ehkä hyödyntää sitä ihan uudella tavalla uusilla menetelmillä, joita me ei pystytä vielä tässä vaiheessa ehkä hahmottamaankaan. Ja se, tuo tälle tiedolle niin kuin ihan uudenlaisen tavallaan, niin kuin, tai no ei se uusi ole se ulottuvuus, mutta muodostaa siihen niin kuin uuden tyyppisen niin tarpeen ajatella myös sitä silloin, kun sitä tietoa yhtäältä kerätään, varastoidaan ja tallennetaan. Ja silloin meidän täytyy tietysti pystyä myös hallinnossa varmistamaan se, että ne tiedon tuottamisen varsinkin silloin, kun me puhutaan sitä referenssityyppisestä tuottamisesta, että ne on myös ylisukupolvisia. Ei me tästä ilmastonmuutoksestakaan tiedettäisi näinkään paljon, jos meillä olisi ollut niitä pitkiä aikasarjoja, joita on tässä pystytty hyödyntämään ja toisaalta sitten myöskin vahvistamaan. Eli se seuranta ja niihin liittyvien infrastruktuurien niin kuin ylläpitäminen siitä tiedon tuottamisesta aina sinne varastointiin ja jakeluun saakka, niin se on niitä asioita, jotka, joista meidän pitää pystyä huolehtimaan tavalla, joka vastaa sitten ikään kuin sitä meidän velvollisuutta jättää ne perinnöksi myös tuleville sukupolville. No. Tämä ympäristöpoliittinen päätöksenteko, jota mä tässä ehkä edustan, niin se ei ole tietenkään hirveän helppoa. Me tiedetään se. Tiede huolehtii siitä, että maali ei pysy paikallaan ja se liikkuu koko ajan. Se on tässä ympäristöpuolella hyvinkin niin tunnettu tosiasia, hankala ja usein tota, niin vaikeasti selitettävissäkin, eh, miksi näin käy, ja senkin takia tämä, että me pystytään aina kullakin hetkellä sitten siihen poliittiseen päätöksentekoon tarjoamaan se paras mahdollinen eh, tieto, niin on tietysti yksi tällainen iso kokonaisuus. Ja siinä se avoin tiede jälleen kerran ja niin avoin tiedon, tiedonvaihto niin tulee hyvin keskeiseen rooliin, koska, koska sillä tavalla me voidaan varmistaa se, että, että meillä on käytettävissä paras mahdollinen tieto, mikä siinä on, ja että ei tunnisteta sellaisia tietolähteitä esimerkiksi, joita ei sitten voisikaan olla käytettävissä. Ja varsinkin sitten, jos niitä tällaisia on, niin niitä pitää tietenkin tutkijoiden pyrkiä ää, tuota, niin innokkaasti saamaan käyttöönsä, ja siinä varmasti tutkijat on, on tota, niin erityisen hyviä. No joo, ää, tässä kestävyyspuolella, niin ää, mä sanoisin näin, että avoin tieto, avoin tutkimus on ilman muuta sellaisia isoja kokonaisuuksia, jotka huolehtii itsessään siitä oikeudenmukaisuudesta yhtäältä ja siitä, että ne on kestäviä ne ratkaisut, mitä tehdään. Mutta ehkä tähän loppuun kuitenkin haluaisin kiinnittää huomiota sit myös siihen, että Tieteen on itsensäkin huolehdittava siitä omasta kestävyydestään. Ja siihen varmasti avoimen tieteen keinoin on olemassa mahdollisuuksia. Mä otan esimerkin siitä, miten Euroopan unioni on koronaelvytyksestä saakka jakanut erilaista rahoitusta. Siellä on tämä niin sanottu Dyno Significant Harm-periaate, joka on noussut hyvin vahvasti kaikkeen tällaiseen tekemiseen mukaan. Se on tavallaan periaate, joka hyvin pitkälti myös määrittää sitä, että mitä se vihreä siirtymä on. Mikä asia voi edes olla vihreän siirtymän mukaista? Ja muistutan tässä siis siitä, että tähän periaatteeseen kuuluu siis se, että tehtiin me nyt mitä tahansa, niin me ei saada aiheuttaa merkittävää haittaa ilmastonmuutoksen hillinnän, osalta tai niin, että ilmastonmuutoksen sopeutuminen vaikeutuisi merkittävästi, ei saada ympäristöä pilata vesiä tai ilmaa, huomioidaan kiertotalouden mahdollisuudet eikä aiheuteta luontokatoa. Se on tavallaan tällainen aika yksinkertainen viitekehys, johon liittyy muun muassa se, että kaikki eurooppalainen raha nykyisin jaetaan tämän viitekehyksen kautta. Se täytyy toteuttaa näitä periaatteita. Ja tässä mä tavallaan haluan ehkä tiedeyhteisöäkin haastaa niin kuin pohtimaan sitä myös omalta kohdaltaan, että täyttyykö tieteessä ne äh, tavallaan ne do no significant harm periaatteen osa-alueet ja kun ne täyttyvät, niin äh, hyödyntää sitä myöskin sitten sen tieteen vielä isommaksi tekemisessä tässä yhteiskunnallisessa päätöksenteossa. Tiede on menestynyt avoimuuden kautta ja uskon, että tiede tulee jatkossakin menestymään sen avoimuuden kautta. Se tiede avoimena itse itsessään ratkaisee niitä myös omia haasteitansa siellä ja, sitä kautta se on paras perälauta muun muassa tämän kestävyyden kannalta. Kiitos kaikille. Tässä oli ehkä tämä minun puheenvuoroni. Sitten vielä oli yksi asia, jonka ajattelin tähän lisätä, ja se liittyy tähän ympäristön tilan seurannan strategiaan, joka on nyt tänään siis tarkoitus tässä julkistaa. Ja tällainen tuota, toivo oli minulle esitetty, että, että tästäkin muutaman sanan sanoisin. Meillä on siis valmistunut strategia, joka linjaa tiedon tarpeita ja ympäristöseurannan toteutusta vuoteen 2030 saakka ja jatkaa sitten vuosituhannen vaiheessa aloitettua pitkäjänteistä strategiatyötä. Ja meidän tavoitteena on tässä strategiassa, että me pystytään tuottamaan ympäristötietoa tehokkaasti ja ketterästi. Seurantatiedon tulee luoda tietopohja päätöksenteolla ja vastata käyttäjien vaihteleviin tarpeisiin. Siellä on hahmotettu viisi erilaista kehityslinjaa, joista en nyt lähde niitä tässä tuota, niin sen kummemmin identifioimaan, mutta kehotan teitä tähän uuteen ympäristöntilansodan strategian tutustumaan. Se raportti julkaistaan elokuussa 2022, ja silloin se myöskin alkaa sitten se strategian toteutus. Jos tähän oli jotain vielä lisättävää, niin ehkä, <coughs> ehkä pystyt lisäämään. Mutta tämä vielä tällaisen loppu, Informaationa teille kaikille. Kiitos mahdollisuudesta.